Mä oon Hajankka ja tänään me pelataan Nihilumbraa. Joo. Mun täytyy nyt myöntää heti aluksi, että mä oon tätä pelannut jonkin verran. Ja mä tiedän suurin piirtein, että mitä tässä pitää tehdä, mutta yhden jutun mä voin luvata. Mä oon tässä silti ihan surkea. Mut tavoitteena olisi, että saataisiin tämän yhden videon aikana se eka episodi Frozen Cliffs niin hoidettua läpi. En kyllä lupaa mitään, sillä siinä on vähän parkouria, hyppimistä sun muuta, mitkä ei ole ihan sitä mun erikoisalaa. Me ollaan nyt synnytty. Onko niin söpö toi pikku möykkeli? Joo, mä en lue noita ääneen noita tekstejä, koska mä luulen, ettei kukaan sitä haluaiskaan. Joo. Eli mun käsitys tästä on se, että pitäisi niinku paeta tota voidia, ja täällä on jotain hirviöitäkin, ja nyt me mennään niinku oikeaan maailmaan. No niin, sieltä se void tulee, että mun pitää nyt mennä nopeasti karkuun. Kiva, kun tää ruutu siirtyy näin hitaasti. Hypätään! Bonjai! No niin. Toivottavasti ollaan turvassa. Linnun pelätti. Tää ei kyllä ihan saman näköinen ole. No niin, nyt hypätään tonne. No ei lähellekään kyllä mennä. No niin, tonne me pystytään hyppäämään. No ei ihan. Tuo on kyllä aika ilkeä toi ääni. Juu. Eli noi kukat, ne on eri värisiä, niistä saa sen värin, niin kuin millä sitä eri juttua voi tehdä. Ne on niin jokaisen tason alussa ja sitten siinä kerrotaan, mitä voi tehdä. Noin. Eli tää nyt tekee tälleen, että tää sininen väri, niin tää tekee meistä niinku nopeen, että tää on niinku jäätä, millä me voidaan liukua. Mut sit sitä ei voi laittaa tohon lumen päälle. Mut muualle sitä voi laittaa. Eli nyt meidän pitäisi laittaa tähän. Meidän pitäisi periaatteessa päästä tosta yli. Noin. Ja tuolla on toi tyhjä kukka, niin siitä mä pääsen takas sinne Frozen Cliffsille. Joo. No niin, nyt meidän pitäisi lähteä niinku tänne takaspäin. Ja nyt meidän pitäisi pystyä niinku hypätä näihin paikkoihin, mihin me ei viimeksi pystytty, koska me ollaan niin liukkaita. Ui, ei vielä. No niin. Ihan reunalla hypätä. Yes. No niin, sit tonne. Ei vitsi, tästä mä feilaan. Mä ikinä. No niin, tohon kunnolla vaan jäät. Yes, päästiin ekalla. No niin, mennään ylöspäin. Aika kyllä valkoinen, tai siis tämmönen tylsähtää maailma. Et luulis se on vähän niinku värikkäämpi tai jotain. Mutta ei saa tuonne päin. Eli jatka. Jaa. Ja nyt mä pääsin sen taakse ja nyt mä saan sen tohon. Ja pääsen tästä. Eli täällä mä pystyn kumota mitä mä oon tehnyt. Noin. Nyt kun mä... Noin. Just. Ja nyt mä pääsen tänne, tästä yli ja eteenpäin. Tuossa oli checkpointti, eli jotain on nyt tulossa.
me ei ehitä tonne. Mutta jos me jäädytetään näin, niin sen pitäisi kohta osua tuohon laatikkoon, että se putoo tohon ja mä voin työntää sen tohon päälle. Ja sit mä pääsen tästä ihan easysti ohi. No niin, laitetaan jäätä. Ja hypätään just ehitteen. No niin, ja alamäkeen. Näin. Hyppyjä. Yritetään selvittää nämä kunni alla. No just. Joo, mä en oo hirveän hyvä näissä hyppyjutuissa, mut päästiin ainakin toi läpi. Eli laitetaan tästä nyt näin. Noin, liulaatikko. Sitten meidän pitäisi päästä tohon ja tuolta tänne. Ja eteenpäin. Checkpoint, eli me ei päästä tossa, mutta jos mä laitan me ei lähdetty tarpeeksi aikaisin. Noin. Päästiin. Se pitäisi olla, että kun jäätä laittaa, niin noita rautabokseja pystyy työntämään. Juu. Tosta me ei päästä. Mä kyllä sulle näytän. No niin, kattokas. Hieno hyppy oli. No kiitos. No niin, jatketaan. No niin. Mä tarviin tohon jäätä. No niin. Joo. Eli tää niinku tämmönen kovempi tuuli, niin se tulee aina välillä ja sit se työntää mua niinku kovempaa. Niinku taaksepäin. Niinku tolleen. No niin, otetaan. Oi! No niin. Hyvä, eka päästiin. Sitten sheep. Tää tästä niinku. No niin, tää on onneksi iso, että tässä päästään niinku hyvin liikkuu eteenpäin aina kun tulee toi kovempi tuuli. No niin, nyt äkkiä. Oi no. Joo, tästä mä puhun kun mä sanoin, että mä en oo hyvä parkourissa. No niin. Vaan läheltä menee mennään tonne luolaan. Täällä ei ainakaan tuule. Niin, täällä ei ainakaan tuule. Joo, tosi turvalliselta näyttää. Jäätä. Ai nekin pystyy menemään niinku nopeasti jäällä. No niin, me mennään nyt sen taakse, kun ei siellä ole se nuoli, että sinne suuntaan pitäisi niinku mennä. No niin. Aha, se jäi sinne. Oh no. Onneksi mä ei! Ui! No joo. Ai niin, mun pitää ottaa se silleen, että se jahtaa mua, koska muuten se ei poistu tosta. Just, mä unohdin, että siinä pitää liikkuukin. Tulee se?
Voi vitsit. No se siitä. No niin. Oh. Juu. No niin, nyt mä pääsen sen ihan varmasti. Ainakin toivottavasti. No niin. Juokse! Toinen. Onneksi toi toinen jätti mut rauhaan. No niin, paetaan. Juostaan. Se seuraa mua vieläkin. Tää taso varmaan loppuu kohta. Ja lisää noita. Mut noikin on Voidin tyyppejä. Miksi ne jahtaa mua, koska mäkin on sieltä. Pitää liukastuttaa se. Noin. Sori. No niin, jatketaan matkaa. Nuolia. Pitäis mennä tänne päin. No niin, jatketaan matkaa. Ui. Noin. Sitten pudotetaan toisen päähän. Noin. Sitten laitetaan jäätä, että pystytään hyppää tonne. Hyvin meni. Easy peasy. Ja checkpointti. Oi. Eli tossa on tommonen. Noin, let's go. Älä liiska! Mua. Joo, no se siitä. No niin, nyt otetaan hyvä kohta. Noin. Ei liiskannut. Vielä. Sitten pitäisi käyttää taas tätä jäätä. Noin. Halutaanko me mennä tonne? Kai meidän pakko. No niin. Ei vitsi, nyt taas tulee toi Void. Juostaan. Vitsi, ei kai tää parkouria. Mä en edes pysy tuolla alimmalla laatalla. Mä oon parkour-mestari. Apua. No niin, checkpointti. No niin. Mun mielestä mä kyllä osan. No ihan sama, ei se haittaa, kun hän on kuollut. Ai vielä tommonen pitkä piikki. Mä olen ihan varma, että mä kuolen. No niin. Tosi lohduttavaa, että se löytää mut joka paikasta menemään. No niin, nyt tuli kuolema. Läheltä meni. Pitää varmaan mennä ylhäältä. Joo, hyvä. No niin. Toivottavasti tää nyt on umpikuja. Ei. Vitsi, toi yläosa on umpikuja. Onneksi menin tosta alhaalta. Kiva. Se jähtää mun niinku ikuisuuden. Eli noihin ei kannata astua, koska ne vapauttaa noita öljyitä. Ei. No niin, tässä meneekin pieni tovi, kun mä yritän olla osumatta noihin. Juu. Ei vitsit. Noin. Mitä? Joo. No niin. Yes. Unohda se yes. Ei, mä painoin väärästä kohtaa. No niin, nyt mä No jaa. No niin, ehkä mä leikkaan tämän pois kokonaan, kun en mä etene. Ehkä mä leikkaan tämän kokonaan pois, kun en mä etene tässä mihinkään. Joo, noin.
Tähän pitäisi laittaa semmonen otsikko, tiettekö te, niinku 10 hours later. Ja sit mä vieläkin oon tässä samassa kohdassa. Juu, noin. Okay. Mä vihaan tätä peliä. Tää on mahdoton. Mitä? Mä en edes osunut siihen. Vai? Noin. No niin. Nyt mun tuli joku jumi, sillä mä en oikeesti pääse tätä kohtaa läpi. Mä pyydän kohti jonkun muun pelaa tän kohan. Oikeesti. No niin. Nyt me päästään tää. Eli tarpeeksi ei liian aikaisin. Ja kiva, kun toi voidi tulee noin hitaasti, että se hidastuttaa niinku mutki. No niin. Yes. No niin, nyt checkpoint. Mä en halua vetää tota ikinä enää uudestaan. Ei vitsi, laitetaan jäätä tohon, niin me päästään noin nopeammin. Hui, no niin. Ei! Ei, mä joudun vetää sen kohan uudestaan. Sheep. Ja taas. No joo. Noin. Ja en sit tarpeeksi ajoissa. Jaha. Ei kun liian myöhään siis. Noniin. Nyt me hoidetaan homma kunnialla kotiin. Jee! Noniin, nyt pitää jäädyttää kunnolla ne labyrinttijutut. Ei vitsi, noin. No jaa, se siitä. Ja nyt me haluan taas vetää tän. No niin. Nyt vedetäänkö ekalla? Jee. Nyt pitäisi vielä sellainen labyrinttijuttukin vetää. Yhtään nopeammin ei toi voidikaan niinku pääsis tänne mun luokse. Noniin. Noniin. Yes! Me päästiin se! Noniin. Me päästiin se tässä osassa, vaikka en ois uskonutkaan. Mut nyt ois varmaan aika lopetella. Ja seuraavassa osassa mennään Living Forestiin. Et ei siinä muuta kuin howdy hei vaan!